No niin, aloitetaan nyt, kun tekijänoikeuksista puhutaan, niin aloitetaan tämmöisellä historiallisella katsauksella, että tässä on klassinen kuva suomen kirjakielen luojasta Mikael Agricolasta ja lainauskin häneltä, älä polje kirjaa kuin sikaa, vaikka hänessä on vähän vikaa. Eli nöyrästi on siellä luotu niin kuin tuotosta, josta on sitten kehittynyt ihan niin kuin toimiva kirjakieli ja näin. Eli tässä ehkä pari viestiä mulla. Yksi on se, että kuten me kaikki opettajat tiedetään, että aineistoa tehdään omiin tarpeisiin ja sitten osa sitä jalostuu vähän paremmaksi ja sitten sitä voisi ehkä harkita, että heitä tähän voisi kollegoille jakaa ja näin. Ja vastaavasti muiden kollegoiden hyviä materiaaleja voisi tietysti tietyllä tavalla hyödyntää. Niin vähän näistä tässä puhutaan. Mutta tietysti linkki tekijänoikeuksiin, jos nyt katsotte tätä kuvaa tässä, niin siinähän Mikaelilla on niin kuin saksankielinen raamattu siinä mallina, ja siinä syntyy kopiota sitten itse keksityllä kielellä, jota myöhemmin suomen kirjakieleksi sitten kutsutaan. Onneksi tekijänoikeudet eivät olleet olemassa vuonna 1500, koska silloin ei olisi suomen kirjakieltä keksitty, ainakaan tällä tekniikalla. Että siinähän ilman lupaa tehtiin kopiota. Tosiaan tekijänoikeudet vasta 1700-luvulla alkoi olla olemassa. Mutta tämä tästä historiallisesta katsauksesta, hypätään tähän perusalkuun, eli heipä hei, Tarmo Toikkanen äänessä, pitkän linjan opettajien kouluttaja, tekijänoikeuksiin hurahtanut vähän niin kuin harrastuksen puolesta, kirjoittanut muun muassa kirjan opettajan tekijänoikeusopas. Sitäkään ei varmaan kirjakaupoista enää saa, mutta kirjastosta kyllä löytyy, että on niitä sen verran monta tuhatta jaeltu pitkin Suomea. Löytyy myöskin på svenska, jos sillä kielellä mieluummin lukee. Se on ihan hyvää luettavaa, vaikka itse sanonkin, että siinä on tekijänoikeusjuristi Ville Oksanen ollut yhtenä asiantuntijana. Mä oon sitten juristikieltä kääntänyt selvälle suomen kielelle, niin se on ihan sellainen kevyttä luettavaa. Totean tässä vaiheessa, että tämä esitysmateriaali on, jotta tässä näytän tästä vain osan, mulla on tässä niin kuin tyyliin 100 diaa vaikka mitä, niin totean nyt vaan se, että mä näytän tästä palasia lyhyessä katsannossa. Tuossa on linkki, näkyy bit.ly-kotepakka, sieltä löytyy tämä pakka, niin voitte perehtyä siihen muutenkin. Ja sitten myöskin on erikseen, että kun esitysmateriaali välttämättä ei toimi silleen niin kuin itseopiskelun materiaalin kaikkein parhaimmalla tavalla, niin myöskin on erikseen rakennettu tuonne AOE:hen tällainen itseopiskelumateriaali, jossa on vähän paremmin avattu niitä asioita, mitkä mä nyt ikään kuin puhun ääneen, tai siis tietystä valituista teemoista. Niin. Tästäpä se lähtee. Ja ihan sille nopeasti lupasin tätä avata. Totean nyt tässä sen, että meillä on laki on liikkeessä, meillä on nyt liikkuva kohde tässä. Eli EU:n kohtuutuore direktiivi vuodelta 19, niin siellä nyt kaiken näköistä siinä direktiivissä säädetään, mitä pitää tekijänoikeuslaissa huomioida, muun muassa urheiluotteluista ja sanomalehtien uutisten suojista ja tällaista, mutta opetuksen kannalta siellä on erittäin, erittäin kiinnostava lause, joka on siis tämä. Ei jäsenvaltiolla pitää olla bla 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 bla, joka sallii teosten ja suojattujen kohteiden käytön opetuksen havainnollistamiseksi, mukaan lukien verkkoympäristö. Se, mitä se nyt käytännössä sitten lopulta tarkoittaa, on vielä pikkasen auki, koska laki on menossa ehkä tällä viikolla. Se nyt on ollut tässä, se on lykätty moneen kertaan eduskuntaan. Eli lopullista totuutta vielä ei tiedetä, mitä se lakipykälä tarkalleen tulee olemaan, mutta kyllä siitä nyt hyvä tuntuma on. Ja vähintään tämä siis tarkoittaa sen, että ehkä monella on ollut se kysymys mielessä, että no hei, mitäs ne verkkovideot, saako niitä esittää, jos kysyy monesta tahosta, niin siellä todetaan aika konservatiivisesti, että ei saa, koska käyttöehdot palvelussa ja tekijänoikeudet ja näin päin pois. Vanhastaan tosiaan Suomen tekijänoikeuslaki on sillä tavalla ollut keskiaikainen, että siinä on kielletty elokuvateosten esittäminen opetuksessa. Ja se on sitten tosiaan tulkittu, että elokuvateos tarkoittaa periaatteessa mitä tahansa kohtuullisen luovaa videoklippiä, esimerkiksi jotain lyhyttä animaatiota, joka on ihan informatiivinen, jota voisi opetuksessa käyttää. Ja se on tietysti ollut pikkusen hankala, että Suomi on varmaan ollut ainoa valtio tällä planeetalla, missä videoita ei ole saanut opetuksessa esittää. No, se tilanne tulee siis
Ja no, todetaan tässä myös se, että kukaan opettaja ei ole sitä ikinä niin kuin selliin joutunut. Ja tietysti jos pistää Disneyn koko illan elokuvan pyörimään lapsille, niin siitä voi sitten Disney lähettää sitten laskun jälkikäteen. Että kukaan ei tästä selliin joutunut, eikä sakko, joka on tullut, että vähintään, mutta jos nyt menee ikään kuin toisten taloudellisia oikeuksia rikkomaan, niin kyllähän sieltä sitten ikään kuin lasku tulee. Mutta sanotaan nyt ainakin, että ensi syksynä viimeistään asian pitäisi olla kunnossa, eli havainnollistamisen saa tuoda mitä tahansa mukaan lukien videoaineistoa sillä tavalla, kun se nyt sitä opetusta havainnollistaa. Eli ei huvikseen katsella, mutta pedagogisesti mielekkäästä tai perustellusta syystä, niin se on ihan sitten ok. Eli se olisi niin kuin tämmöinen uusi juttu ehkä niille. Ja jo kysymykseen tarkoittaa siis sitä, että videoaineisto ihan sama, missä se on, onko se YouTubessa, onko se Vimeossa, onko se DVD-levyllä, onko se Yle Areena tai joku niin kuin maikkarin striimipalvelu, jos sen videon esittäminen opetuksessa tuntuu tarpeelliselta, eli taas ei huvikseen, vaan silloin havainnollista, että voisi perustelemaan sen, niin silloin sen esittäminen on sallittua. Ja nyt sitten se vielä, että miten se sitten menee, että onko se noin kategorisesti sallittu vai perustuuko se sitten niin kuin oppilaitosten kopiolupaan, eli kopioston myöntämiin lupiin, jotka siis käytännössä ministeriö maksaa peruskoulujen osalta, eli ne luvat on joka tapauksessa voimassa, että se on vielä vähän epäselvää, että miten se tulee lopulta menemään. Mutta vähän niin kuin nykyäänkin, että nykyäänkin on esimerkiksi siihen Disney-kokoilla elokuvaan saanut tietysti esitysluvan ostaa ihan kohtuullisella hinnalla, sitten sen on voinut esittää opetuksessa ja joissain kouluissa tietysti on ollut valmiina semmoinen kattava lupa, joka kattaa kaikki Hollywood-leffat, ja niitä voi vain esittää niin paljon kuin tykkää. Eli tietysti nämä ei varmaan ole häviämässä mihinkään, eli tavallaan niistä maksetaan erikseen, mutta semmoiset videot, joihin ei ole lupamekanismia, vaikkapa nyt justiinsa YouTube-videoklipit ja näin, niin niitä sitten saa esittää. Ja kyllä tämä siis koskee koko opetustoimia. Euroopassa opetus ymmärretään alkavan varhaiskasvatuksesta. Et Suomi on ollut niin kuin Euroopassa semmoinen poikkeus, että meillä varhaiskasvatus on katsottu tämmöiseksi niin kuin sosiaalitoimeksi ikään kuin pitkään, kun taas muualla se on katsottu, että se on oppivelvollisuuteen kuuluva asia jopa. Mutta joo, koskee varhaiskasvatusta, koskee kaikkea opetusta. Ja joo, tästä näistä oikeastaan ihan nyt sitten puristetaan pähkinän kuoreen, siinä stereotyyppisiä pähkinöitä teille kuvanakin. Eli ihan tämä peruskuvio, tekijänoikeudet, todetaan nyt se, että siis tekijänoikeushan siis suojaa luovia teoksia ja sitten aika käytännössä kaikkia multimediaa, valokuvia, videota, äänitallenteita, näin. Ne kaikki on suojan piirissä. Ja lähtökohtahan tekijänoikeudessa on se, että vain tekijä saa tehdä jotain, tekijä päättää, mitä muut saa tehdä julkisesti. Ja sitten on erilaisia lupia, mitä sitten muut voi tehdä. Mutta että peruskuvia tässä on siis se, että tekijänoikeus syntyy siis automaattisesti. Sitä ei rekisteröidä eikä pyydetä. Eli jos te teette jonkun oppimateriaalin tai jonkun jotain materiaalia, niin jos joku tekijänoikeuksen niin kuin ikään kuin se luovuuskynnys ylittyy, niin se on automaattisesti teidän tekijänoikeuksella suojattu. Te ette voi kieltäytyä siitä. Ne on. Eli vaikka te laitatte sen jonnekin nettiin ja sanotte, että tossa on, niin ei muut saa sitä esimerkiksi opetukseen ottaa ilman, että teiltä on tullut lupaa siihen. Tai siis tietysti riippuu vähän, mitä sillä tekee, mutta no niin kuin kategorisesti, että avointa riistaa sillä tavalla ei verkossa ole. Lähestulkoon kaikki on suojattua ja se pitää sitten miettiä, että millä perusteella sitä käytetään. Mutta peruskuvio tässä siis se, että tietysti se, minkä te teette itse, alusta loppuun itse, saatte itse päättää, mitä sillä teette. Hyvä. Se, mitä oikeuksia, mitä työnantajalla on teidän tuotoksiin, on hyvin riidanalainen aihe edelleen. Käytännössä sellaisista kannattaa sopia kirjallisesti. Eli jos te ikään kuin työnantajan toiveesta lähdette jotain materiaalia tuottamaan ikään kuin koulun käyttöön, niin siitä voisi hyvä olla mustaa valkoisella. Ei tarvitse olla monimutkainen paperi, mutta kuitenkin, että mitä oikeuksia kenelläkin on ja näin. Ja sitten muistaa, että oppilailla on myöskin oikeudet heidän tekemiinsä juttuihin, eli tekijänoikeus ei kysy ikää, se kysyy vain sitä luovuuteen omaperäisyyttä. Et toki jos oppilas nyt tekee jotain niin kuin alkeissanaharjoituksia niin kuin vieraalla kielellä, vähän englannin sanoja tavailee, niin se ei näin tietysti teos vielä synny. Mutta sitten kun joku nelosluokkalainen ihan hyvin äidinkielen ainekirjoituksessa voi tuottaa omaperäisen teoksen, siinä on tekijänoikeus suoja, eli muistaa kunnioittaa myös niitä oppilaiden tuotoksien oikeuksia.
Tämä siis lähtee siitä, että periaatteessa, jos sitten oppilaan piirruksia nostetaan seinälle, niin oppilaalta pitäisi saada jollain tavalla lupa siihen, teknisesti vanhemmilta myöskin. No, tässä on tietysti se, että jos se nyt on koulun normaali tapa, että niitä laitetaan luokan seinille, niin se nyt on ihan fine, mutta sitten kun niitä laitetaan käytävälle tai laitetaan nettiin koulun verkkosivuille, niin sitten tämmöisiin asioihin tarvitaan tietysti oppilaiden ja vanhempien tai huoltajien suostumukset. Jeps. Ja se, missä tämä nyt tietysti tekijänoikeudet muuttuu hankalaksi, on se, että kun te haluatte käyttää muiden tekemää aineistoa teidän opetuksessa, niin mitä sitten voi tehdä? Ja periaatteessa meillä on Suomessa hyvät lait, siinä on ymmärretty jo kauan aikaa sitten, että ikään kuin opetukseen kuuluu se, että yhteiskunnan aineistoja, sitä kulttuuria tuodaan siihen opetustilanteeseen. Mutta ne on pikkasen hitaasti päivittynyt ne lait, kun tässä teknologia on kehittynyt. Mutta lähtökohtaisesti se opetuksessa on esitysoikeus. Saatte esittää opetuksessa mitä tahansa, paitsi näytelmiä ja elokuvateoksia. Ja siinä nyt tosiaan tuo laki on muuttumassa, eli tuolta häviää tuo yksi sana käytännössä. Eli videoaineisto sitten tulee myöskin esitysoikeuden piiriin. Niin. Esitysoikeus siis tarkoittaa sitten sitä, että voi esittää esimerkiksi laulaa lauluja, soittaa kitaralla musiikkia, soittaa CD-soittimella musiikkia tai MP tai niin kuin biisikaupasta soittaa musiikkia, pyörittää, mitä se nyt sitten onkaan, pidetään esitelmä, esitetään näytelmä, luetaan kirjaa ääneen, tämä kaikki on esittämistä, se kaikki on sallittua. Sitten tietysti siellä niin kuin tiettyihin asioihin niin luvat tarvitaan, ne on yleensä hankittu niin kuin elokuvien esittämiseen ja tämmöiseen. Sitten siellä on se vanha tuttu valokopiolupa, eikö niin, tulostusvalokopiointi, skannaus, 20 sivua, ei nuotteja, eikö niin, suht tuttu. Kopiolupaan on ympätty mukaan myös muunteluoikeudet, vähän niin kuin jälkijättöisesti, eli se, että tehdään tyylilajimuunnelmia tai käännösharjoituksia teksteistä tai näin, niin se on nykyään myös sallittua. Teknisesti, jos te teitte näitä ennen vuotta 2015, niin kuin vuosien 1960-2015 välillä, niin syyllistytte tekijänoikeusrikkomukseen, mutta kukaan ei ikinä tajunnut, että se olisi ongelma. Että siellä on sellaisia valuvikoja siellä laissa. Noniin. Ja sitten siis kaikki muutkin tämmöiset, esimerkiksi sitaattioikeus. Se, että on oikeus ottaa sitaatti toisesta teoksesta havainnollistamaan omaa, niin se siis on laissa sanottu, että esityksen havainnollistamisen saa ottaa sitaatin. Näin. Eli niitä on vinopinoja. Kaikkia me ei tässä käydä tosiaankaan lävitte. Niitä löytyy tältä materiaaleista. Mutta tämä on niin kuin se peruskuvio, että teillä on omat sisällöt ja muiden sisällöt. Ja muiden sisällöissä sitten pitäisi niin kuin miettiä, että mikä on se peruste, että hetken, millä perusteella mä nyt olen. Esimerkiksi otan netistä kuvan ja liitän sen minun PowerPointteihin. Niin hetkinen, mitäs lupaa minä käytän siihen. Että onko siinä avoin lisenssi, käytänkö kenties tieteellisen esityksen kuvasitaatio-oikeutta vai mennäänkö, käytänkö kopioston tarjoamaa oppilaitoksen kopiolupaa tähän kuvan kopioimiseen. Koska se sitten kertoo myös, mitä te saatte sillä sen jälkeen tehdä. Että jos te käytte sitä kopiolupaa, niin silloin se teidän tekemä aineisto ei ikinä saa mennä minkään slideshareen tai tuonne siis internetseihin noin laajemmin, vaan se on sitten oppilaitoksen sisäiseen tai sen opetusryhmän sisäiseen käyttöön. Eli sillä tavalla tarkkaan, mutta tavallaan niin kuin se ajatus ja jotain sisältöä löytyy, te haluatte sille jotain tehdä, niin pitäisi pikkasen miettiä, okei, millä perusteella mä saan nyt näin tehdä. Ja jos te ette nyt suoraan keksiä, voi kysyä kollegalta koittaa etsiä oppilaitoksen omia ohjeita tähän, tai sitten muita netissä olevia ohjeita, tai saada asiantuntija-apua tähän, että miten se homma sitten menisi. Totean tässä myös, mainitaan avoimet sisällötkin ihan nopeasti, tai no oikeastaan kyllähän se itse asiassa voisi purkaa ihan kunnollakin auki, mutta tavallaan, että jos te ette keksi mitään perustetta, niin sitten viime kädessä se, mikä oikeus teillä on, te voitte yksityishenkilönä ottaa yksityiskopion. Eli kenellä tahansa on niin kuin oman yksityisen käyttöön oikeus kopioida koko internet ja kaikki kirjastot, jos vain jaksaa, mutta semmoisia juttuja ei opetukseen enää tuoda, mutta te voitte niin kuin omaan käyttöön ottaa ja opiskella niitä ja ikään kuin kehittää omaa osaamista, niin se on ihan sallittu, mutta opetustilanteeseen tuominen vaatii sitten jotain muuta kuin sen yksityiskopion, jolla se tehdään. Joo, katsotaan, täältä tulee hyviä kysymyksiä. Jätetään niitä tuohon loppupuoleen sitten, kun keskustelu puolelle. Ja hypätäänpä
hypätäänpä katsomaan. Tuossa nyt mainitsin nuo Creative Commonsit, niin totean nyt vaan sen, että se sitten jo yli 20 vuotta meillä on ollut tämmöinen tapa ikään kuin merkitä sisältöä siten, että se on avointa, siis avoimesti lisenssoitu. Eli siinä on koko maailmalla annettu käyttölupa, että saa kopioida, saa muunnella, saa jakaa eteenpäin. Tämä on semmoista aineistoa, mitä siis tosiaan saa ihan vapaasti. Te saatte kopioida ja oppilaat saa kopioida, muunnella, tuottaa uusia juttuja, julkaista niitä omassa portfoliossa ja näin päin pois. Eli Creative Commons se on tässä ajan käytössä muuttunut, se on siis niin kuin käytännössä se standardi, millä avoin kulttuuri tällä planeetalla pelaa, mutta se on myös virallinen standardi muun muassa Suomessa ja EU:ssa ja ympäri maailmaa. Eli kun näette Creative Commons logoja, merkintöjä sisällöissä, niin se kertoo, että kyseessä on avoin sisältö, joita nyt lähtökohtaisesti saatte siis tosiaan kopioida ja käyttää opetuksessa aika monella eri tavalla. Mä otan esimerkiksi tämä ensimmäinen dia, ensimmäinen sivu tässä minun pakassa, niin siellä tosiaan täällä alanurkassa on näkyy logo ja maininta, että tämä teos on lisenssoitu tuolla tietyllä lisenssillä. Ja tosiaan, jos tuosta nyt klikkaan tuon linkin auki, niin näette, että sieltä tulee sitten ihan selvällä suomen kielellä, että mikä tämä on tämä. Aha, siellä on varahankinta käynnissä. Ei se mitään nimeä jaa samoin. Eli mitä saat tehdä? Saat jakaa ja saat muunnella. Ja tässä on ehdot. Mainitaan lähde. Tarvitaan linkki lisenssiin. Merkitään, jos on tehty muutoksia. Ja jaetaan samoin. Eli muunnelmat jaetaan samalla lisenssillä. Ei muita rajoituksia. Eikö niin? Se oli aika selkeä. Eli nämä Creative Commons lisenssit on sillä tavalla mukavia, että ne on niin kuin ihmisluettavia, mutta myöskin tietokoneet ymmärtää niiden päälle, että voitte hakukoneella, esimerkiksi Googlen kuvahakukoneella sanoa, että hae minulle kuvia hakusanalla X, Y, Z ja sitten tietyllä CC-lisenssillä ja sieltä tulee. Ja ne on myös lakimiesten tai juristien luettavia, eli niillä voi käydä myös oikeutta, jos joku sitten käyttää niitä väärin. Eli Creative Commons lisenssit ihan semmoinen kuin tosi hyödyllinen pakki, kun lähtee siitä, että jos se kun halutaan ikään kuin jalostaa jotain aineistoa joksikin uudeksi, niin ette tarvitse tyhjästä lähteä, koska se, että jos nyt oppilaat tai te haluatte tehdä jonkun vaikka lyhyen videoklipin, jossa on vaikka musiikit taustalla, jos te teette kaiken itse, niin teidän pitää säveltää, sanottaa, sovittaa, esittää, nauhoittaa se musiikki sinne sen lisäksi, mitä muuta sinne tapahtuu. Teidän pitää tehdä kaikki, te ette voi käyttää kenenkään muun kappaleita siinä, niin se on aika kova vaatimus, joten siinä mielessä tavallaan se, että jos ja kun netistä löytyy avoimesti lisenssoitua musiikkia, jota voi käyttää taustaraitana, niin se niin kuin tekee aika monesta videosta mukavamman, eikö niin? Musiikki parantaa aina fiilistä tämmöisissä lyhyissä videoissa. Niin ihan näin niin kuin käytännön vinkkinä, että jos ja kun oppilaatkin lähtee jotain video rakentamaan, niin sitten avoimesti lisenssoidulla musiikilla sitten saa sen musaraidan sinne, mainitaan lopputeksteissä se musiikin tekijä asianmukaisesti ja näin, mutta siitä saadaan sitten huomattavasti silleen niin kuin mukavampi pätkä. Joo, en oikeastaan Creative Commons lisenssissä himme sen enempää, siitä löytyy lisätietoa täällä ja näin, mutta tämä on siis ihan, niin kuin tämän niin kuin pitäisi kuulua yleissivistykseen myöskin siis siellä lapsilla, että okei, tämmöiset jutut on, kun ei enää ole mihinkään häviämässä, se on ihan selvä. Joo, oikeastaan ei mennä siihen sen enempää, että pari juttua ehkä vielä poimin. Yksi asia, mikä monesti tulee vastaan, on kuvaaminen. Ja voitte itse asiassa googlata tuolla otsikolla 10 ohjetta ympäristöä kuvaavalle, löydätte tämän saman kuvan sieltä opettajatekijänoikeus.fi-sivustolta. Se on avoimesti lisensoitu, sitä voi käyttää. Tuohon on kerätty siis eri niin kuin tekijänoikeus, tietosuoja, rikosoikeudesta tai rikoslaista näitä eri pykäliä, joiden mitä pitää huomioida, kun kuvataan. On se sitten kameralla, videokameralla tai äänitallenteella. Ja sieltä nyt ehkä jotain, tuo vasemmalla tavalla on helpotettu, että sivuosassa olevat teokset saa päätyä tallenteeseen. Eli jos tehdään vaikka haastatella jotain ihmistä jossain tilassa ja siellä taustalla soi kauppakeskuksen hissimusiikit, niin se ei haittaa. Ne saa päätyä siihen tallenteeseen, koska siellä voisi olla mikä tahansa musiikki ja sillä ei ole merkitystä. Sen sijaan, jos kuvataan tanssiesitystä koululla ja ne sinne tanssitaan tietyn biisin mukaan, rytmiin, niin silloin se musiikki ei ole enää sivuosassa, koska jos siellä olisi joku toinen musa, niin ei se enää toimisi. Eiks niin? Tämän tapaisia asioita. Sitten siellä on pari pykälää, eli siis rakennuksia ja pysyviä
taideteoksia saa kuvata, koska muutenhan kaikki turistit syyllistyisivät tekijänoikeusrikkomukseen välittömästi, kun he ottaisivat lomakuvia, eli kopioita näistä teoksista, rakennuksetkin ovat teoksia, ja jakaisivat niitä sitten jossain netissä, niin siinähän ollaan heti pieleen menty. Jeps. Sitten oikealla puolella on vähän tuollaista niin kuin ikään kuin rikoslaista tulevia, eli jos tallentaa, kuuntelee tai katselee tilaan, johon ei ole pääsyä, niin se on salakatselua tai salakuuntelua. Eli lähtökohtaisesti, jos ei ole oleskeluoikeutta tietyssä tilassa, niin ei saa esimerkiksi ikkunan läpi tai aidan yli tai aidan verkkoaidan läpi kuvata sitä myöskään. Käytännössä esimerkiksi, jos on luokkahuoneessa on tietty luokka ja opettaja tekemässä jotain, niin jonkun toisen luokan oppilas, hänellä ei ole sinänsä oleskeluoikeutta, hän ei sanoi vaan marssia sinne sisään, joten jos hän vaikka ikkunan läpi kuvaa jotain, mitä siellä tapahtuu, niin siinä on syyllistetty sitten salakatseluun. Ja sitten tietenkin, jos se jaetaan siitä sitten vielä eteenpäin jonnekin nettiin naureskelle, niin siinä ollaan mahdollisesti syyllistytty sitten tietysti tietosuojaloukkaukseen ja mahdollisesti sitten myöskin kunnianloukkaukseen. Että näin. Eli se on oikeastaan toi alanurkassa toi rikoslaki sanoo, että ihmisiä ei saa kuvata tai videoida tunnistettavasti heitä halventavalla tavalla. Tämä siis suoraan pätee mihin tahansa ikään kuin tilanteeseen, jossa koulussa vaikkapa kuvataan opettajaa tai oppilasta vähän huonolla hetkellä, on se sitten koulukiusaamistilanne tai en tiedä, koulukiusaaminen on huono sana. Lapset nyt vaan opettelee käytöstapoja, ja se vaan usein tapahtuu koulun lähettyvillä, kun ne viettää sillä päivänsä, mutta lapset kiusaa toisiaan tai kuvaa opettajaa epäseurtuisessa valossa, niin siinä ollaan heti, se on heti rikoslaissa kielletty, ja siinä voi sitä kutsua vaikka poliisit paikalle sitten, jos näin pääsee tapahtumaan. Joo. Ja sitten tuossa ehkä nyt mainitsen vielä tuon keskikohan, siinä on muutama hyvä juttu, eli tuo tilanhaltijalla voi olla siis säännöt. Ehkä monet tietää, että esimerkiksi ruokakaupoissa kuvaaminen yleensä on kielletty. Samalla tavalla koulussakin on järjestyssäännöt ja siellä ehkä sanotaan jotain kuvaamisesta. Jos ei sanota, kannattaa ehkä miettiä, mitä siellä pitäisi sanoa. Eli jos rikkoo näitä sääntöjä, niin ei siis sinänsä riko tekijänoikeuksia, mutta sinänsä rikkoo näitä sääntöjä ja siitä, että esimerkiksi museossa tai kaupassa tai koulussa, niin periaatteessa voidaan sitten niin kuin taluttaa henkilö ulos ja antaa porttikieltoa tai mitä se nyt sitten onkaan ne seuraamukset. Näin. Tuossa keskellä alhaalla vielä mainoskäyttö, eli kun käytetään ihmisten kuvia asiayhteydestä irti, niin se on yleensä mainoskäyttöä, niin siinä siis ihmisten kasvoja ei saa käyttää niin kuin ilman heidän lupaansa tällaisessa tilanteessa. Tämä siis hyvä huomiota siinä, että jos on saatu kuvauslupa siihen, että kuvataan lapsia tai henkilöstöä ja laitetaan aika koulun sivuille, niin jos se on niin asiaan liittyvä, niin se on sillä tavalla voi olla ihan fine, mutta jos sitten erikseen laitetaan jonnekin muualle, että hei, meillä on iloinen meininki ja sitten siellä on kuvia iloisista oppilaista, se meni mainoskäytön puolelle, siihen pitää erikseen saada lupa. Ja pienten lasten tapauksessa tietysti huoltajilta kanssa. Ja sitten toi keskellä, se on itse asiassa opetuksen kannalta varsin kiinnostava tämä, eli kun on julkinen tilaisuus ja siellä on laajasta piiristä väkeä, niin silloin saa kuvata ihmisiä ja saa ne kuvat julkaista. Esimerkiksi jos koulun kevätjuhliin on sinänsä avoin pääsy, että sinne voi periaatteessa kuka tahansa ulkopuolinen, no vaikka se nyt vähän kysyttäisiin, että oletteko nyt sukua jollekulle, niin tämä on sen verran laaja yleisö, että sieltä saa siis kuka vaan ottaa yleisöstä edestäpäin kuvan ja heittää vaikka nettiin, että hei, täällä nyt perähikien ala-asteen kevätjuhlassa oli tämmöinen meininki. Ei saa nimetä ihmisiä sieltä, mutta tällä tavalla tämmöisen kuvan saa tosiaan ottaa. Mutta sitten jos se tosiaan ei ole laaja piiri, eli se on koulun omaa väkeä, eli silloin kun on pelkästään koulun oppilaita ja henkilökuntaa tilaisuudessa, niin se ei ole niin laaja piiri. Tietosuojavaltuutettu linjannut, että semmoisesta, jos ottaa kuvia ja sillä kasvoja näkyy, niin kaikkeen julkaisuun tarvii luvan. Tarkoittaa siis myös sitä, että jos luokkahuoneessa kuka tahansa, millä tahansa tavalla otetaan kuvia, periaatteessa, ellei nyt järjestyssäännöt kiellä, niin omaan käyttöön saa ottaa kuvia, mutta heti jos ne kuvat tai talleteet lipsahtaa kavereille, snappiin tai minne vaan laajempaan jakeluun, niin siinä vaiheessa ollaan syyllistetty sitten niin kuin henkilötietolain loukkaukseen sillä, kun ne mielessä nykyään kulkee. Eli käytännössä levitelty ihmisten kasvoja luvatta. Eli tämä on sellainen perusjuttu, että luokkahuoneessa jos kuvataan, niin pitää olla kaikilta kuvatulta lupa siihen, että sitä kuvaa saa mihinkään niin kuin laittaa jakoon. Näin. Tässäpä noi ehkä silleen pari semmoista
terävää nostoa. Lisää tietoa löytyy tuosta lyhyt linkistä bit.ly/10apua. Sieltä löytyy sitten linkkejä tähän kirjaan. Sieltä löytyy opettajien esittämiä pulmia ja ratkaisuja. Löytyy sarjakuvan muodossa, videomuodossa, interaktiivista käyttökokemuksen selvitystyökalua, sopimusmalleja, kaiken näköistä muuta, itseopiskelun materiaalia. Eli sieltä pääsee vähän sen sitten ponnistamaan pidemmälle. Ja loppuun vielä muutama linkki, opettajan tekijänoikeus.fi, eli tekijänoikeusasioista, sitten itseopiskelun materiaali AOE:ssa ja Creative Commons 5 sitten suomen kielellä tietoa sitten näistä lisensseistä. Siinäpä oli, tästä voisi siis tosiaan vetää kaksi koko päivän työpajaa ja sitten oltaisiin ehkä suunnilleen käyty näitä asioita lävitse, mutta tässä tämmöinen pintaliitona vähän, että miten tähän asiaan tarvitsisi suhtautua ja näin.